Joo. Hyvä, kun sä typpäsit niin järvelle. Hyvä laku. pelkää vettä. Ei. Hieno. Heitä pari kertaa sit Sari. Joo. Hyvä laku. Hieno poika. Hieno poika. Hieno poika. Hyvä. Noin. Hieno. Hyvä. Hirveän hyvä. Heitä vielä pari kertaa. Kun ei ole vaaraa hukkumisesta, kun on liili. Se haluaa taas. Ei no, tänne päin. Ei. Haluatko se mennä sinne, haluutko? Niin. Tässä on oma lelu. Oma lelu. Nyt se tuli taas, hei. Annetaan se nyt kahlailla tossa vaan. Antaa ryplävät tässä. Joo. Vieläkö aina haluaa? Päästä tänne se vaan, jos sä haluat tulla. Hyvä lappu. Hieno. Hieno poika. Hyvä. Hieno poika. Hyvä. Hieno poika. Ootas, jos heitä vielä, jos toi laku innostus tulee. Heitä vielä, jos laku innostus tulee. No niin. Mene vaan sinne, mene vaan. Kun ei ole vaaraa, että ne hukkuu sinne, kun niillä on noin liivit, niin voi heitellä. Ei no, tänne päin. Helvetin tee tuon helvettiä. Tule Ren Reino tänne. Hyvä. No niin, mene vaan. Mene vaan, laku, mene. Joo. Ei enää, ei. Tää tyyppää. Laukasta grillikanaa. 2 kertaa itse typpäsin. Joo. No olisiko semmonen aidottu alue, missä voisi pitää sitä vapaana, niin olisi paljon pidempi. Minne sä oot nyt menossa? No? Niin. Joo, ootko ihan märkä? Ihan märkä. No itse halusit mennä sinne. Kynsikin lohkes, hyvä laku. Hyvin sä vedät. Hyvä. Hieno. Mamma.
Se laku kuivata ensin ja laittaa tonne autoon, kun se sinkoilee tässä. Odota. Tuo. Hitto. Reino lopeta. Joo. Onko ihan märkä? Harmittaa. No, kuivataan pihassa tarkemmin. No niin, sepä autossa. Laku, mene autoon. Mene autoon. Mene autoon. Mene. Mene. Mene autoon. Joo. Tää kuivata se Reinon rinta varsinkin tosi hyvin. Joo. Anna se pyyhe tonne lakulle. Se haluaa möyriä sen kanssa. Joo. Aina pois. Reinon vuoro, aina pois. Tänään varmaan haluatte piehtää. No. Hei, nyt lopeta.